Morjesta. Tiesitkö nousujohteisuus, takakehitys? Tässä videossa kerron sulle, miten se käytännössä toimii. Anna muutaman vinkin, millä saat nostettu sun kehitystä vieläkin paremmin. Ja miten toteutat nousujohteisuutta harjoittelussa. Ensimmäinen juttu, mikä meillä olisi tässä, on viikkotasolla toteutettava ohjelma. Meillä olisi hyvä olla niin sanottu kevyt viikko, eli aloitetaan maltillisesti, niin päätetään loukkaantumista. Nostetaan kuormitus pikkuhiljaa, kakkosviikko keskiraskas, kolmas voi olla joko vielä keskiraskas, ja sitten voi mennä ihan raskaalle viikolle. Sitten pitäisi olla kevyt viikko, mutta ne ei ole pitänyt aihe. Eli tuossa vieressä näet kaksi eri esimerkkiä, miten sä voit toteuttaa näitä joko lisäämällä toistoja, mutta ne viimeiset muistetaan, että ne pitää olla kopiatoistoja, jotta saadaan sen keholle riittävästi ärsytettä. Eli esimerkiksi ensimmäinen viikko, noin 12 toistoa nostetaan, eli ensimmäinen viikko aloitetaan maltillisesti toistomääristä. Sitten 10 toistoa nostetaan toistomääriin 12 toistoa ja raskaan viikon jopa sinne 15 toistomäärä. Ja ne viimeiset olisi niitä kovin toista. Tai esimerkiksi kakkosen mukaan vaihdellaan vähän sarjojen määriin ja toistomääriin. Näin sä saat sitä nousujohteisuutta sun harjoittaa. Sitten ennen kuin mennään ihan noihin tehokeinoihin, niin katsotaan vähän, miten meidän keho reagoi ärsykkeelle. Eli puhutaan superkompensaatiosta. Näet tuossa alhaalla kaavan, pystysuorassa viivalla menee kuntotaso ja vaakasuunnan aika. Käppyrä lähtee laskemaan, kun treenataan. Elikkä meidän kunto huononee. No, tehdään palauttavat toimenpiteet, jolloin jos me palaudutaan tarpeeksi, niin kunto lähtee taas nousuun. Jos me ei ehdä palautua, niin kunto menee seuraavassa treenissä alaspäin. Sitähän me ei haluta, että kunto huononee. Ja toinen treeni taas ärsykettä keholle, kunto menee alaspäin ja palauttavat toimenpiteet. Se on taas astetta korkeammalla. Eli jos se ekan treenin jatke on tällä tasolla, niin nyt se on tokan treenin jatke tällä tasolla. Ja näin kun sä menet eteenpäin, koko ajan pääset eteenpäin sun harjoituksessa. Sitten vähän erikoistekniikoista. Eli niitä kyllä kannattaa joskus käyttää. Sun siis pitäisi, jotta sä kehityt parhaalla mahdollisella tavalla, saa nousujohteisuutta jokaiseen liikkeeseen jollakin tavalla. Ja en suosittele tekemään aina hitautta. Ne on toki raskaampia, mutta ei liiankin. Yksi hyvä. Pitäis vaikka patsalihakset tähän esimerkiksi. Perusvatsarit rutistukset. Se on niin hyvä liike, mutta kaikki tietää sen, niin se on hyvä esimerkki nyt tähän. Eli jos kuvitellaan, että mä saisin 10 hyvää toistoa. Mä voin vaikka tehdä ekaa viikon ne 10. No. Ja mä teen sanotaan 2 sarjaa. Sen mä jaksan sitten. Tokalla viikolla mä teen 3 sarjaa. Ja joten jolloin kunto on sen verran tehty. No sitten 3. viikolla mä laitankin siihen yhden supertekniikan avuksi. Eli mä joka toiston jälkeen pysäytän sinne alas. En maahan, vaan pienesti ilmaa. Et jää esimerkiksi
tuollainen pikku väli siihen mun selän ja maan väliin. Sillä mä saan lisää ärsykettä tähän ja kehityn paremmin. Hyvä, kiitos sulle, kun katsoit tämän videon. Alla löytyy tosiaan linkki mun voimaharjoittelun oppaaseen. Jos tuot myös kuntosaliohjelma kauppa päälle, käy tsekkaamassa, kiinnostaisiko se sinua. Eli jos haluat kuunnella mun juttuja jatkossakin ja haluat opiskella vähän lisää voimaharjoittelusta, niin käy lataamassa opas alla löytyvästä linkistä. Ei muuta kuin hyviä treenejä ja kehittäviä sellaisia sulle. Nähdään seuraavalla kerralla. Ja se on morjens.